Pitäisikö meidän sitten arpoa taas pari videoaihetta? Kato taas. Suomalainen kova Euroopan minor-turnauksen suljettuihin karsintoihin. Okei, okei. Sounds cool. Ja toisena. Mikä väli? Kaikille avoimessa CS-turnauksessa jaossa 60 000 euron palkintopotti. Voin kyllä ottaa 60 tonnia. Eiköhän mun kannettu DMG siihen riitä. Laita hei kanava tilaukseen, niin pysyt aina kärryillä ajankohtaisista eSports-uutisista. No, aloitetaan nyt kuitenkin siitä kovasta. By the way, onneksi kova on itse käyttänyt jo kaikki tämmöiset hashtag kovana läpät, niin mun on helpompi sitten itse yrittää olla tässä videolla asiallinen. Kova, eli Suomen ehkä tykeimmin itseään markkinoiva CS-joukkue raivasi tiensä viikonloppuna minor-turnauksen suljettuun karsintavaiheeseen. Tää uutinen saa aikaan oikeastaan kahta eri reaktioa. Silleen, jos hienoa! Tai silleen, karsintoihin. Kumpikin ihan legit reaktio, mutta tosiaan nämä minorit hoituu niin, että avoimiin karsintoihin saa osallistua kuka vaan. Ja sitä kautta voisit päästä sinne suljettuun karsintavaiheeseen, johon myös kutsutaan jengiä. Eli se, että on ylipäätään päässyt niistä open-kuoleista läpi, on aika perkeleen kova. Get it? Saavutus. Näissä suljetuissa karsinoissa kisaa siis yhteensä 16 jengiä, joista 8 on kutsuttu ja 8 tulee 4 eri avoimista karsinnoista. Ja kova on nyt yksi näistä 16 tiimistä! Ja aika kovassa seurassa sitä ollaankin, sillä muita osallistuvia tiimejä on muun muassa Fnatic, Nippi sekä Aleksi B:n tähdittämä OG. Ja by the way, tässä vaiheessa kun tämä video kuvataan, niin vielä puuttuu 2 tiimiä, eli vikat avoimet karsinat on vielä järjestämättä. Eli me ei tiedetä, mitä sieltä vielä tulee. Ja näistä suljetuista karsinoista on tosiaan mahis päästä sinne itse minoreihin, joista voi sitten taas päästä majoreihin, jos siis suoriutuu hyvin. Eli niin sanotusti minorist majori. Eli sen takia jengi puhuu nyt, kuinka tie majoreihin on auki. Se on kova ja kivinen tie, mutta tie kuitenkin. Ja joo, mä lopetan nyt nää kovaläpät. Tän kuolipaikan johdosta myös kovan HLTV-rank nousi 15 sijaa ylöspäin ja ovat nyt siellä 62. Ei nyt siis mikään täysin invasioitus, mutta jos katsotaan tonne vajaan parin kuukauden päähän joulukuuhun, niin silloin kova oli vielä siellä 220. Hieman samanlainen noususuhdanne siis kuin ensillä aikoinaan. Mikä tää jengi nyt sit ylipäätään on? Muuta kuin, siis mahdollisesti, maailman huonoin pakohuonepelin pelaaja. Hei, nyt joku kirja. Ootanko tässä numeroita? Me jäätiin tänne loppuelämäksi. Organisaatio perustettiin huhtikuussa vuonna 2019. Ja by the way, onko se alle vuoden vanha? Mä olisin veikannut vähintään paria vuotta nyt niin kuin ainakin. No mut eni case. Kovan CS-linari pistettiin pystyyn Joonas Dotto Forssin, Lauri Pietola Hietalan, Samuli Uli Leirilaakson, Toni Stove Liukkasen ja Nikita Derkeps Sirmitevin voimin. Muutaman kuukauden päästä loppukesästä Stove, joka itse asiassa pelaa nykyään SJ:ssä, lähti tiimistä pois ja tilalle tuli Petteri Peku Jaakkola. Ja tällä kokoonpanolla kova voitti muun muassa viime vuoden kesäassemblyt. Tähän jotain sitä hurrausta. Ilmeisesti tämän jälkeen tuloksia ei kuitenkaan tullut toivottuun tapaan, sillä syyskuussa kova vaihtoi päikseen pelaajaa Havun kanssa. Dotto läksi Havun riveihin ja Samuli Twixien herralla taas siirtyi kovaan. Pelaajavaihdos selkeästi tuotti tulosta, sillä assuvoiton jälkeen kovariveissä oli ollut vähän hiljaisempaa ennen tätä hetkeä. Nämä suljetut karsinat pelataan 7-8. Maaliskuuta, eli tässä on nyt vajaa kuukausi kovalla pistää parastaa ja ounata ensi kuun alussa. No mut, mennään sitten uuteen aiheeseen ja suomalaiseen CS-turnaukseen Rainmaker Openiin. Tää on siis eSports-organisaatio SJ:n luotsaama Rush Mode-palvelun ensimmäinen turnaus. Rainmaker on kaiken tasoisille suomalaisille avoin turnaus, jossa on pääpottina huimat 60 000 euroa. Alkusarjaa pelataan maaliskuun lopusta aina toukokuun alkuun saakka ja otteluita pelataan joka viikko lauantaisin ja sunnuntaisin. So, so much information. Alkusarjaa pelataan yhteensä 12 turnausta ja jokaiseen turnaukseen saa osallistua 64 tiimiä ja jokaisen alkusarjan voittajalle on luvassa 1 000 palkinto. Yksittäinen tiimi ei kuitenkaan pääse tällä rikastumaan, sillä luonnollisesti, jos sä oot voittanut jo yhden alkusarjan ja sitä kautta sen 1 000, niin et saa enää osallistua muihin alkusarjan peleihin, vaan pelit jatkuu sitten jatkosarjassa. Mutta koska alkusarjaa pelataan yhteensä 12, takaa se jo varmuudella muillekin kuin Suomen muutamalle huippunimelle vähän cashback taskuun.
Ja tää olikin Äsjille yksi oleellinen osa koko turnausta, sillä heidän toimarinsa Jari Karlsson kommentoi yhden tärkeän teeman olevan skenen kokonaisvaltainen kehitys. Sillä tämän myötä myös vähän kasuaalimmat pelaajat pääsevät tosissaan pelaamaan, eikä tarvitse olla valmiiksi ammattilainen voidakseen pelata turnauksessa. Karlsson mainitsee tämän mahdollistavan myös niin kutsutun puoliammattimaisuuden, eli ei tarvitse tehdä valintaa sen täysammattimaisen pelaamisen ja koko muun elämän välillä. Ja tää on itse asiassa sellainen, mitä mä fiilistelen aika paljon. Pari viikkoa sitten Twitterissä nousi pienimuotoinen halo siitä, että LANin tapahtuma Landtrek on päättänyt muuttaa suuntaansa siitä kaikki pelaa asenteesta sellaiseen vaan 4 parasta pelaa taktiikkaan. Tää herätti ihmetystä sen takia, että vuosikausia Landtrekit on ollut just se turnaus, johon pääsee pelaamaan muutkin kuin ne Suomen isoimmat organisaatiot. Eli muun muassa sen takia tää uusi Rainmaker Open on ihan helvetin hyvä juttu. Sillä ihan oikeesti, jos me halutaan kasvattaa suomalaista e-urheiluskeneä, niin me ei voida tehdä sitä niin, että järjestetään turnauksia pelkästään Suomen parhaimmille tiimeille. Landtrekit on siis mun legacy. Mä oon sieltä aloittanut ja sitä turnauspuolta kasvattanut, joten rehellisesti meni vähän tunteisiin tää niiden suunnanmuutos. Landtrekit oli nimenomaan se turnaus ja tapahtuma, joka mahdollisti myös muiden kuin niiden 104 parhaan tiimin pelaamisen. Miisa, ei yhtään henkilökohtaisesti nuorgam täällä. Moi. Takas Rainmakeriin. Jonka muuten tää infotaulu on ihan kauhean näköinen. Tuntuu, että oltais niinku graffojen puolesta hypätty joku about 10 vuotta taaksepäin. Mut any case. Kuten siitä näkyy, niin jatkosarja pelataan 9-10 toukokuuta alkusarjan karsintavoittajien ja 4 kutsujoukkojen voimin. Saakohan nää kutsutut joukkueet muuten myös sen tonnin, jonka ne sais, jos voittais alkusarjan? Koska siis oletus on, että jos vaikka joku... Meinasin sanoa en se, mutta en ookaan nyt enää ihan varma. Mutta että siis, jos joku Suomen huippujengi lähtisi pelaamaan alkukarsintoja tällaiseen täysin avoimeen turnaukseen, niin oletus olisi se, että ne voittaisi sen, pääsisi eteenpäin ja tonni kilahtaisi taskuun. Eli saako nämä kutsujoukkueet nyt mitään, jos ne tulee suoraan invitellä sisään? Dunno lol. No mut jatkosarjaa pelataan Swiss-formaatilla, joka on CS-kirjassa vähän vieraampi, mut sitten taas tosi yleinen yksilöpeleissä ja muun muassa Hearthstoneissa. Jatkosarjasta on taas 8 parhaalle luvassa Donataskuun ja paikka eteenpäin puolivälieriin, jotka pelataan toukokuun puolivälissä. Siitä 4 parasta jatkaa sitten Grand Finaalipäivään, jolloin pelataan sekä semit että tietty finaalit. Ja niillekin 4 taas tonnit messiin sinne finaalipäivään pääsystä. Eli kyllä tossa kuhan vaan etenee, niin saa ihan mukavasti kaljarahaa sitä finaalipäivää varten kerrytettyä. Että voi sitten katsella matseja ja tisutella bissejä, kun tippuu heti ekana semeistä ja päätyy sijalle 3-4, sillä pronssia ei tuolla pelata lainkaan. Voittajalle on luvassa finaalipäivänä, joka tulee olemaan joku LANi-tapahtuma, yhteensä 22 000 € ja kakkoselle 8 000. Kolmoselle ja neloselle 3 000, mutta ketä ne kiinnostaa, kun on dorknobeja. By the way, siisti tehdä juttuja olla eka ihan hypeissään tiettyäkö 60 000 liigasta, kun samalla silmille pomppaa joku ulkomaalainen ESL:n järkkäämä 25 000 000 liiga flashpoint. Mutta ei nyt vertailla kuitenkaan. Sellaista. Mitä sä veikkaat? Tuleeko kova pärjäämään suljetuissa minorin karsinnoissa? Entä tää Rush Mode? Tuleeko turnauksesta toppi vai floppi? Laita kanava tilaukseen, kommentoi tohon alas ja jatketaan me keskustelua siinä.